sitten viimeinen seikkailu Scratchin kanssa. Tänään te pääsette avaruusmatkalle. So today we have a combination of astronomy, engineering, arts and science. Now we are making some model about the solar system today. Tänään pidätte planeetat, aurinko keskellä. Sitten seikkailun haluisille. Ongelmia synnyttäjille. Ja ongelmien ratkaisijoille. Vaihtelun haluisille. Ryhmätyöskentelijöille. Niille, jotka haluaa friskip kouluun. Luoville. Vaikka minä en ole luova ja olen silti tiimissä. Kokeiluhaluisille. Yksin pärjääville. Matikasta kiinnostuneille. Koneista kiinnostuneille. Kaikille, joita ei mikään muukaan kiinnosta. Kaikille. Jannen ja Maaretin suurimmille faneille. Ei. Valitsin STEAM-valinnaissa aineen, koska STEAMissa on koulun paras opettaja. Minä valitsin STEAM-valinnaissa aineen, koska minä pidän tietotekniikasta, koodauksesta ja kaikesta muusta tieteestä. Mä valitsin STEAMin, koska mä oon ihan toivottoman huono teknologialaitteiden kanssa ja mä halusin oppia käyttämään niitä itse. Mä valitsin STEAMin, koska mä olin valmiiksi hyvä tietokoneiden kanssa. Se myös vaikutti semmoiselta hauskalta ja rennolta aineelta. On ollut ihan odotuksen mukaiset nämä kaikki tunnit, tosi hauskoja ja paljon kaikkea oppinut uutta. Minä pidän nyt STEAM-tunneilla kuvan käsittelystä todella hauskaa, mutta myös rauhoittavaa. Tehdään melkein mitä tahansa haluat vain muutamassa minuutissa. Minä itse pidän sitten koodauksesta enemmän. Se on semmoinen tuttu hauska aihe. When I first came to the STEAM lesson, I was worried about me not knowing Finnish, but I was surprised when my teacher started explaining everything also in English. I think that due to the fact that English is widely used in computers, there should be no problems in learning it in English. Tarvitse olla tietokoneen ero opiskellakseni STEAMia. Mä tulin STEAMiin, niin musta tuntuu, että mä en oikein osaa mitään koneiden kanssa. Mutta nykyään mä oon oppinut paljon ja mulla menee ihan hyvin niiden kanssa. STEAM tarkoittaa Science, Technology. Engineering. Art. and Mathematics.